studiossa kenraalimajuri EVP Pekka Toveri. Tervetuloa. Kiitoksia. Tosiaankin Ukrainan presidentti Zelenski sanoi tässä ihan hiljattain, että ukrainalaisia sotilaita kaatuu tällä hetkellä päivittäin 60–100. Niin mikä se tilanne, se sodan yleiskuva tällä hetkellä on siellä Ukrainassa? No tilanne on se, että Venäjä on nyt siellä Ukrainan itäosissa Harkovan eteläpuolella Sieverodonetskin alueella niin tehnyt suurhyökkäystä nyt toista kuukautta. Ja se eteneminen on ollut hyvin hidasta ja se on ollut semmoista, voi sanoa, että melkein ensimmäisen maailmansodan kaltaista asemasotaa osittain, että venäläisillä on mittavasti tykistöalueella. He tulittaa tykistöllä ja rakentinheittimistöllä ukrainaisten asemia niin kauan kunnes ne on ihan tuusan nuuskana suoraan sanottuna. Ja sitten pakottaa ukrainaiset väistymään, menevät itse pikkuhiljaa pari kilometriä eteenpäin, sitten homma alkaa uudestaan. Ja tämä kaukaa tulella kuluttaminen, niin se vaikuttaa ukrainalaisiin ja kasvattaa heidän tappioitaan. Eli tällä hetkellä ne suurimmat taistelut käydään tosiaankin tuolla Itä-Ukrainassa, Donbassin alueella ja Sieverodonetskissa, kuten sanoit, joka on siis Luhanskissa. Mikä se Venäjän iskukyky siellä nyt sitten on? No Venäjä veti joukkoon sieltä pois, Ukrainasta pois, kun totesi, että tämä Ukrainan valtaus epäonnistui. Keskitti sen voiman kaikki, voi sanoa pääosan voimasta ja tulivoimasta nimenomaan sen Donbassiin ja pyrkii nyt pienellä alueella pääsee vaikutukseen ja ehkä osittaisiin pieniin saartoliikkeisiin, mutta hyvin tuskasta ja hidasta se eteminen on ollut ja kovat taistelut on edessä. Ja vaikka ukrainaisetkin kuluu, niin kyllä myös venäläiset kuluu. Että nähtäväksi jää, että pystyykö ne saavuttamaan sitten tavoitteitaan siellä Donbassissa. Luhanskin he ehkä saavat vallattua. Luhanskin oblastin, josta heillä on jo 9% hallussaan. Saavatko sitten Donbassista, josta vielä on kuitenkin suuret alueet on ukrainaisten hallussa, niin se saapi nähdä. Niin liikkuva sotahan on ollut perinteisesti ukrainalaisille helpompaa ja nyt ollaan siellä aika staattisesti siellä yhdellä alueella. Niin onko se nyt sitten jotenkin venäläisille helpompaa tämä sodankäynti? Se on venäläisille helpompaa. He selkeästi ei hallitse liikesodankäyntiä. He ei pysty aselajien yhteistoimintaa hallitsemaan liikkuvassa tilanteessa. Ukrainalaiset on taktisesti paljon joustavampia, nopeampia, oma-aloitteisempia, nuoretkin johtajat, joukkojohtajat, komppaniapäälliköt, patalankomaat tekee sille itsenäisiä päätöksiä. Venäläiset ei pysty tähän vastaamaan, mutta tämmöinen hidas vaiheelta suunnitelmallinen raskas tulivoiman käyttö, niin siinä ne pärjää. No jos se Venäjä saa sen Donbassin alueen haltuun, niin mitäpä sitten? Onko se todennäköistä, että saadaan? No niin kuin sanotaan, että Luhanskin nyt hyvin suurella todennäköisyydellä saavat Luhanskin haltuun, mutta riittääkö voima sitten jatkaa hyökkäystä, koska niin kuin sanottu, he on kovasti kulunut heidänkin joukkoonsa eikä he saa täydennyksiä samaan tahtiin kuin ukrainalaiset, niin saattaa olla se Donbassia ja valtaamatta. Mutta joka tapauksessa se Sieverodonetskinkin valtaaminen ja Luhanskin oblastin haltuunotto olisi niin kuin pieni osavoitto, että voitaisiin sanoa, että nyt toinen kansantasavalloista on kokonaan pelastettu ukrainalaisten ikeestä ja vapautettu. Venäjä uhkasi maanantaina nyt siis tänään, että se laajentaa sotaa ja iskee Kiovaan lännen lupaamien pitkän kantaman aseiden vuoksi. Niin johtaako tämä nyt siihen, että mennään nyt ihan uuteen vaiheeseen sotaan? No nähtäväksi jää, koska ei Venäjällä enää kauhean paljon sitä pitkän kantaman iskukykyä taida olla jäljellä. Että länsimaiset lähteet arvioi, että on ampunut jotain 2500 pitkän kantaman ohjusta Ukrainaan tässä nyt yli 3 kuukauden aikana. Ja vaihtelee sitten arvioit, että 60–80% heidän ohjuskalustustaan olisi käytetty ja uutta tuotantoa he ei juurikaan kokeneet tekemään, koska he saa länsimaisia komponentteja. Niin en mä usko, että heillä on välttämättä ohjuskalustoa aloittaa mitään suurta mittavaa kampanjaa, että nyt 5 ohjusta ilmeisesti ammuttiin tässä juuri Kiovaan, että yritetään, yritetään pelotella ja näyttää, että tässä voidaan jotain tehdä, mutta en mä usko, että heillä on tosiaan kykyä mihinkään kauhean mittavaan kampanjaan. Tämä oli ensimmäinen kerta yli kuukauteen, kun ne iskee Kiovaan tälleen. Kyllä, ja kun kalustoa on vähän. Kyllä. Se on vähän. Nyt sitten Bulgaria, Pohjois-Makedonia ja Montenegro sulkivat nyt tänään siis ilmatilansa Serbian ympäriltä, kun tuo ulkoministeri Sergei Lavrov oli matkalla Serbiaan ja sitten hän joutui perumaan tämän matkansa sen takia, että tuo ilmatila suljettiin ja hän totesi, että tämä on ennenkuulumaton teko ja tällä on vakavia seuraamuksia. Niin onko tämä tämmöistä pelottelua vai voiko tällä oikeasti olla jotain seuraamuksia sitten? No mitähän se Venäjä nyt voisi tehdä? Venäjästä uhkailee koko ajan. Putin on uhkaillut länttä, että jos annetaan aseapua Ukrainalle ja mitä ei ole tapahtunut, koska ei heillä ole mitään suorituskykyä. He ei missään nimessä halua laajentaa sotaa niin, että se menisi aseelliseen konfliktiin Naton kanssa, koska he ei pärjää edes Ukrainalle, niin miten se Naton kanssa kävisi. Eli uhkailua kyllä heiltä tulee ihan riittävästi. En mä usko, että tässä mitään mittavampia kostotoimia tulee kyseisille valtioille. Yhdysvaltain presidentti Joe Biden
kieltäytyi yllättäen lähettämästä pitkän matkan raketin heittimiä Ukrainaan. Mutta nyt hän on sitten kuitenkin julistanut uuden aseapupaketin ja siinä on 4 keskipitkän kantama raketin heitejärjestelmää ja ammuksia ja ilmavalvontatukia ja panssaritorjunta-aseita. Niin kuinka paljon ne nyt auttaa? No, panssaritorjunta-aseita heillä on jo mittavasti muutenkin ukrainalaisilla. Tutkat on tietenkin tärkeää, että sen tilannekuvan parantamiseen ja jos ne on vastatykistötutkia, niin päästään vaikuttamaan siihen Venäjän tykistöön, mikä olisi tärkeää. Mutta näitä raketinheittiä, jos nyt on vain 4 lavettia, niin sillä nyt ei herranhuonetta rakenneta, että ei se kauhean paljon ole. Että kyllä niitä tarvittaisiin paljon enemmän. Plus sitten, että annetaan vain niitä raketteja, joilla on noin 80 kilometrin maksimikantama, kun voisi ampua raketteja, joilla on tuplaten se kantama 160 kilometriä. Että mä en ihan täysin ymmärrä tätä Yhdysvaltojen logiikkaa, että vaaditaan, että Ukraina ei saa iskeä Venäjän puolelle, kun Venäjä on yli 3 kuukautta pommittanut niin kuin omalta alueeltaan Ukrainaa, siviilikohteita. 70% terveydenhuollon kohteista on YK mukaan ollut tulitvaikutuksen alla. Ja se on vähän niin kuin kummallista, että puolustautuja ei saisi sitten iskeä takaisin ja kannata siihen välineitä. Mistä se johtuu, että minkä takia Yhdysvallat toimii näin, Joe Biden toimii näin? No siinä, että Putinin ydinaseuhkailu on vaikuttanut, että siinä pelätään näitä, että sitten voi eskaloida tilannetta, mutta mä en nyt niin kuin kauheasti ymmärrä, niin kuin sanottu, että kun se ei ole Venäjän intressissä, ei ole eskaloida tilannetta, kun he on kuitenkin ihan riittävästi vaikeuksia jo nyt. Kuinka paljon länsi ylipäätänsä tällä hetkellä antaa aseapua Ukrainaan? Onko se riittävästi? Tarvitaan lisää? Kyllä siinä aika merkittävästi nyt on menossa, koska siellä on Puolan antamassa oliko siis 60 panssarihaupitsia, yli 200 taistelupanssarivaunua ja muistakin maista on tulossa materiaalia. Mä sanoisin, että kyllä sillä materiaalilla, mitä on nyt saanut, niin varmaan 8-10 prikaatia pystyisi varustamaan tai täydentämään niitä kuluneita prikaateja, mutta tosiasia on se, että ainoa varma asia, mikä sodassa on, että ihmisiä kuolee ja materiaalia kuluu. Eli kyllä sitä ampumatarvikkeita kuluu kiivassa taistelussa paljon, välineistöä rikkoutuu ja tuhoutuu, niin kyllä sitä tukea tarvitaan jatkossakin. Kuinka paljon siellä on nyt sotilaita mennyt ja sotilaita kuollut rintamalla molemmilta puolilta? Mitä me tiedetään? No tietysti ne arvioita, ne kaikki luvut. No Ukraina sanoo, että venäläisten tappo tuli 30 000. Länsilähteet sanoo, että ehkä joku 20 000. Ja totuus on varmaan jossain siinä välimailla. Mutta se on joka tapauksessa mittava, kun muistaa, että 9 vuoden aikana Afganistanissa vähän vajaan 10 vuoden aikana venäläiset menetti 15 000 sotilasta. Nyt on mennyt 3 kuukaudessa yli sen. Ukrainaisten tappioista on vieläkin vaikeampi arvioida, koska Ukrainasta on pitänyt sen hyvin tiukasti salassa, joka on tietenkin luonnollista, että hän saa kertoa omien tappioiden määrää, mutta kyllä sekin on varmaan 10 000, varmaan lähentelee samoja lukemia, mitä venäläiset on kärsinyt. Eli ei osaa sanoa, että kummalta on mennyt enemmän. Ei välttämättä osaa sanoa. Materiaali on selkeästi. Venäläiset on mennyt 4 kertaa enemmän panssarivaunuja ja tykistöä ja muuta kalustoa, niin 4 kertaa enemmän he ovat mennyt tänne kalustoa kuin ukrainalaiset. Että siitä voi sanoa miestä tappiosta vaikka sanoa, mutta se mikä on keskeistä on se, että venäläiset ei saa täydennyksiä. Kun taas ukrainalaiset saa, että heillä riittää vielä reserviä ja vapaaehtoisia tulemaan palvelukseen ja he saa sitä materiaalia lännestä. Niin tässä kesän aikana ukrainalaiset on itse asiassa vahvistumassa sotilaallisesti verrattuna venäläisiin. Onko se vahventuminen riittävä, että he voisivat lähteä mittaviin vastahyökkäyksiin ottaa haltuun nämä alueet, mitkä he on menettänyt? Ei välttämättä, koska hyökkäämisessä tarvitaan aina enemmän resursseja kuin puolustuksessa. Kuinka pitkään tämä tilanne nyt sitten jatkuu, että länsi lähettää aseita sinne Ukrainaan, että voiko olla mahdollista, että länsi alkaa jossain vaiheessa sitten repeillä ja kaikki ei välttämättä halukkaan enää lähettää aseapua sinne? Tähän Putin laskee, että hänellä ei ole sotilaista voimaa ratkaista tätä taistelua nopeasti ja ei näytä olemaan halua julistaa sotaa ja yleistä liikekannallepanoa sisäpoliittisten riskien takia, että saataisiin lisää voimaa, niin kyllä hän selkeästi laskee siihen, että jatketaan tätä konfliktia. Jos tästä tulisi nyt vaikka semmoinen jäätynyt konflikti, että pyritään pitämään nämä alueet, mitkä on vallattu sieltä, se eteläinen rantamaa ja täältä Donbassin alue ja kuluttamaan Ukrainaa taloudellisesti ja sotilaisesti pikkuhiljaa, niin länsi väsyy jossain vaiheessa. Sen varaan hän varmaan laskee, että länsi kyllästyy ja aseapu rupeaa vähenemään ja talouden apu rupeaa vähenemään. Kyllähän tässä on jo nyt nähty, että muutamissa Euroopan maissa puhutaan, että pitäisi nyt pakottaa ukrainalaiset rauhaan niin, että saataisiin päästä eroon näistä pakotteista, kun oma talous kärsii. Että lännen pinna valitettavasti on aika lyhyt. Niin, missä vaiheessa alkaa tulla tämmöistä repeilyä, mihin se Putin luottaa?
Siitä on vaikea sanoa. Kyllä mä sanoisin, että siinä varmaan Yhdysvaltain rooli on aika merkittävä, että Yhdysvallat niin kokoavana voimana vetäisi sitten porukkaa siihen mukaan, että tukea pitää jatkaa niin kauan, että saadaan sellainen ratkaisu, että on hyväksyttävissä Ukrainalle. Ranskan presidentti Emmanuel Macron sanoi perjantaina ranskalaislehdelle, että Venäjää ei saisi nyt nöyryyttää siitäkään huolimatta, että Venäjä aloitti tuon hyökkäyssodan tuolla Ukrainassa. Ja tämä kommenttihan on saanut valtavasti kritiikkiä aikaan. Niin mitä sinä ajattelit näistä Macronin kommenteista? No mun mielestä se osoittaa, että Macron ei ymmärrä Venäjää ja Putinia lainkaan. Että Putin kunnioittaa voimaa ja se, että nyt yritetään tämmöistä myöntyvyyslinjaa harrastaa, niin hän näkee sen heikkoutena ja vaatimukset vaan kasvaa sitä mukaan. Niin siinä ajatuksena varmaan oli se, että jos se Putin ajetaan nurkkaan selkäseinään vasten, niin sitten hän saattaa tehdä jotain päätöntä. No, jos nyt pelataan, jos niin ajatellaan, että Putin tekee samaa kuin Nixon teki aikana, että tätä hullunmiehen strategiaa, että käyttäytyy vastuuttomasti niin, että kukaan ei uskalla tehdä mitään, koska voi tehdä mitä tahansa, niin lopputulos on sen, että selkeän Putin saa kaiken, mikä se haluaa. Että siinä vaan pitää ottaa se pieni riski, että hän tekisi jotain älytöntä, mutta pitää muistaa, että ei Putin siellä Venäjällä yksin pysty saamaan mitään aikaiseksi. Että ydinasetta tietenkin pelätään, mutta ei Putin pysty yksin laukaisemaan ydinasetta. Ja siinä komentokäytössä on paljon ihmisiä, jotka ei välttämättä halua kuolla ydinsodassa, niin kuin Putin voisi olla ehkä valmis kuolemaan. Paljon siinä komentoketjussa muuten niitä ihmisiä on? 3 mä oon kuullut puhuttavan. No siis käytännössä hän antaa käskyn puolustusministeri antaa asevoimien komentajalle, sitten se lähtee sitten ketjussa pitkin eteenpäin, riippuen mitä asejärjestelmää käytetään. Tarkkoja yksityiskohtia ei ole tiedossa, mutta kyllä se, jos katsoo, miten amerikkalaiset tätä hommaa hoitaa, niin siellä on niin kuin useissa kohdissa varmistetaan ja tarvitaan useita ihmisiä varmistamaan ja laukaisukoodien käyttöön ja muuta vastaavaa, että yksi ihminen ei pysty sitä ydinasetta laukaisemaan. Eli ilmeisesti et pidä taktisten ydinaseiden käyttöä mitenkään todennäköisenä? No ei nyt ainakaan länttä vastaan missään nimessä. Siinä jos mitään järkeä käyttää sitä Ukrainaa vastaan, se seuraamukset olisi Venäjälle tosi kovat, koska siinä vaiheessa, kun toisen maailmansodan jälkeen ensimmäistä kertaa käytettäisiin ydinasetta, edes taktista ydinasetta valtiota vastaan, vaan sen takia, että sun armeija on niin huonosti, ei pärjää muuten, niin kyllä siinä jopa saksalaiset varmaan löytäisi selkärankansa ja ruvettaisiin tekemään kunnolla sanktioita ja romutettaisiin Venäjän talous. Kiinalaiset ottaisi ison hajuraun, ei missään nimessä haluaisi tulla liitetyksi sellaisen porukkaan, joka käyttää näin holtittomasti ydinasetta. Että siinä ei mitään järkeä pilkku, mutta pitää muistaa, että Venäjä on diktatuuri ja siellä on diktaattori, jonka päätöksellä voidaan tehdä ihan mitä tahansa. Ja niin kuin sanottu, että Silovikit ei varmasti hyväksyisi ja komentoketjussa puututtaisi, jos lähdetään ydinsotaa länttä vastaan, koska siinä ei kukaan voita, mutta sitten Ukrainaa vastaan ehkä vielä voitaisiin käyttääkin. No mihin se johtaisi? Niin kuin sanottu, että mä uskoisin, että se on vaikea sanoa. Mä uskoisin, että niin maailman globaalisti reaktio olisi tosi tuomitseva ja sillä toivottavasti olisi vaikutusta myös niin, että iskettäisiin se koko pakotepaketti niin, että Venäjän talous romahdutettaisiin niin, että sieltä poistuisi kyky jatkaa sitä sotaa ja henkilökohtaiset pakotteet muuta vastaavat ihan kunnolla niin, että ruvettaisiin mettästää Silovikkien ja Putinin omaisuutta ja niin edespäin, että tulisi sellaiset sanktiot, että se tuntuisi ja vaikuttaisi hänen sodankäyntikykynsä merkittävästi. Mutta niin antautuisiko Ukraina siihen, sitä on vaikea sanoa. Entä kemialliset aseet? Kuinka todennäköisenä pidät niiden käyttöä? No sehän on mahdollista, koska Venäjä on rikkonut kansainvälisiä sopimuksia, allekirjoittamia sopimuksia, on jatkanut kemiallisen aseen tutkimusta ja kehittämistä ja heillä siihen kykyä on. Kyllähän Venäjä koko ajan pitää sellaista pientä narratiivia yllä, missä syytetään Ukrainaa joukkotuhoaseen havittelusta ja kehittämisestä. On nämä biolaboratoriot, missä mukaan kehitetään geneettisesti manipuloitua bioasetta, joka iskee vain raskaana venäläiseen naiseen. Ihan kaikkea muita hulluja juttuja. Väitetään, että Ukraina haluaa ydinasetta. Ja jos ei ydinasetta, niin vähintään haluaa likaisen pommin. Ja tätä niin kuin on koko ajan syötetty sinne venäläisille. Ja yksi syy voisi olla se, että sitten jossain vaiheessa voitaisiin tehdä joku tämmöinen maineenlaukausten kaltainen false flag-operaatio, että esitetään, että Ukraina yritti tai käytti joukkotuhoasetta meitä vastaan, jolloin meillä on oikeus vastata siihen omalla joukkotuhoaseella. Entäs sitten liikekannallepanoa? Uskotko, että tämmöinen olisi tulossa jossain vaiheessa? Mainitsit tämän asian aikaisemmin tässä haastattelussa. Joo, kyllä siinä on niin kuin vielä
sodan pitää mennä vieläkin paljon huonommin ennen kuin Putin on valmis siihen. Siltä näyttää, että niin kuin sanottu, että hänen pitäisi kaksustaa sota, myöntää, että okei, tämä erikoisoperaatio ei onnistunut. Siihen tietenkin kansaa vähän valmisteltu, on kerrottu, että aikataulu pettää sen takia, että tätä sotaa käydään koko länttä vastaan ja NATOa vastaan, tai pelkkää Ukrainaa vastaan nyt pitäisi julistaa sota, selkeä se liikekannallepano, mutta kun tämmöisiä 20-vuotiaita köyhiä poikia tuolta Dagestanista, niitä on helppo potkia rintamalle, mutta sitten kun 30-vuotiaille venäläiselle reserviläiselle, jolla on perhe ja työ Moskovassa, tulee palvelusastumismääräys, niin siinä on aika suuri riski, että se toteaa, että roskiin enpäs taidakaan lähteä, yrittää lahjoa kutsuntaviranomaiset, että unohdetaan koko juttu. Ja sitten jos tämmöinen tapahtuu laajassa mitassa, joudut lähteä metsästämään niitä ihmisiä poliisin ja sotilaspoliisin kanssa, niin se on kauhean maineenmenetys, että se kunniakas sota ei olekaan niin haluttu kuin mukamas gallupit näyttää. Toinen on se, että sitten sulla on siellä vastentahtoisia 30-vuotiaita äijä rintamalla aseistettuna. Kun niillä on nyt ollut tilaisuuksia, missä sopimussotilaat, ne 20-vuotiaat nuoret pojat, niin on kääntynyt upsereitaan vastaan, kun on tullut liikaa tappioita ja huonoa kohtelua, niin ne 30 on vähän haastavampi yleisö. Miten näet, että tämä kehkeytyy tästä tämä sota? Että nythän nuo rauhanneuvottelut on jäissä, niitä ei ole nyt oikeastaan aktiivisesti meneillään. Että saadaanko rauhanneuvottelut taas tulemaan vai eskaloituuko tämä tästä johonkin? Mihin suuntaan ollaan menossa? Nyt tässä kesän aikana se varmaan se niin kuin selviää. Tällä hetkellä mun mielestä ei ole niin kuin mitään edellytyksiä poliittiseen ratkaisuun. Ukrainalaiset, kun nyt on paljastunut nämä venäläisten kauheudet ja rikokset ja raiskaukset ja mitä kaikkea on tehnyt sillä miehitytyllä alueella, niin Ukraina nyt on aika tiukkana, että vuoden 1991 rajat, joka tahtoo sanoa, että Krimi takas, ja sotarikosta pitää panna syytteeseen ja rangaista ja korvaukset pitää maksaa näistä aiheutusta tuloista. Ja eihän Putin tämmöiseen suostu missään nimessä. Missään nimessä. No niin kaukana toisistaan, että sodan pitää nyt jatkua useampi kuukausi niin, että jompikumpi osapuoli tai kummatkin väsyy niin paljon ja tulee niin paljon tappioita, että sitten ollaan valmiit aloittaa jonkinlaiset neuvottelut, mutta vielä siihen ei ole mitään. Niin, oletko jossain vaiheessa sanonut, että kesällä olisi mahdollista lyödä Venäjä, että Ukraina ja länsi löisi kesällä Venäjän, niin oletko edelleen samaa mieltä? No en sano sitä lyö, mutta että ukrainalaisilla varmaan tässä ehkä heinäkuussa voisi olla jo sen verran voimaa kasassa, että ne voisi aloittaa ne rajoitetusti vastahyökkäykset ja työntää venäläisiä pois niiltä valtaamiltaan alueelta. Varmasti ei ole kykyä työntää Krimiltä pois, ei varmaankaan edes Donbassista, niistä vanhoista asemista pois, mutta edes ne alueet, mitkä tällä hetkellä on menetetty, niin niistä ehkä he osan voisi vallata takaisin. Ehkä, ei ole varma. Vaikea sanoa, kun ei ole tarkkaa kuvaa siitä, että mikä se Ukrainan voima ihan oikeasti on. No missä tilanteessa se Suomi nyt sitten on, kun me ollaan haettu NATOon, mutta me ei olla päästy edes hakemusneuvotteluihin, kun Turkki panee hanttiin, niin me ollaan tavallaan nyt tässä niin kuin roikutaan löysässä hirressä. Mikä se meidän tilanne on? No ei meillä nyt niin kauhean huono tilanne, koska ensinnäkin meillä on kuitenkin varsin vahva oma puolustus ja Euroopan vahvin maanpuolustustahto ja yhteiskunta, joka on varautunut kriisiin. Niin sikäli me oltaisiin niin jo kova pähkinä purtavaksi, varsinkin kun Venäjällä ei ole mitään voimaa irti. Sen kaikki voimat on Ukrainassa. Se, mitä se pystyisi meitä vastaan tällä hetkellä suuntaan, on niin vähäistä, että sillä ei pysty ihan vakavasti Suomea uhkaamaan. Suomen olemassaoloa se ei pysty uhkaamaan millään tavalla. Plus, että me on saatu vakuudet monelta NATO-maalta, ei turvatakuita, mutta lupaus siitä, että jos Suomea vastaan toimitaan, niin he tulevat auttamaan meitä sotilaallisesti. Ja se on tullut niin kuin isolta NATO-mailta ja kaikilta Pohjoismailta. Muun muassa Yhdysvallat ja Britannia. Kyllä sillä on niin kuin merkittävä merkitys. Ei Venäjä lähde tässä tilanteessa testaamaan, että kuinka pitävät ne turvalausekkeet on, kuten sanottu, kun pelkkä Suomi sinälläänkin on ihan riittävän kova pähkinä purtavaksi. Kuinka pitkään tuo Turkki voi nyt tätä vetkuttaa, tätä tilannetta? Asiantuntijat puhuu jopa vuosista, niin mitä sinä uskot? No niin kuin sanottu, meillä on esimerkkitapaus siitä, miten Kreikka Makedonian tai Pohjois-Makedonian jäsenyyttä viivytti melkein 10 vuotta taisi olla sen nimikiistan takia. Että kyllä se niin kuin on ennakkotapaus, näin on tapahtunut, mutta mä uskon, että tämä on vähän erilainen tapaus, koska nyt meillä on akuutti sota täällä Euroopassa ja Venäjä, joka on äärimmäisen aggressiivinen. Tämä ei ole niin kuin semmoista pientä alueellista kappalua, vaan tämä koko Eurooppaa koskeva tapahtuma. Ja se on Yhdysvalloilla ja Natolla on niin suuret intressit saada Suomi ja Ruotsin mukaan sinne puolustusliittoon. Että kyllä mä uskon, että tässä niin kuin ratkaisu tulee nopeammin suuntaan tai toiseen. Kuinka henkilökohtainen asia tämä sota Putinille on? Mitä me tiedetään hänen mielenmaisemastaan?
No kyllä tämä on, mä sanoisin, että tämä on nimenomaan Putinin sota. Hänellä on niin kuin sitä vaarallinen diktaattori, että hänellä on visio. Ja kaverit, jotka rupeaa visioimaan, niin on aika vaarallisia, kun on tuommoisessa asemassa. Ja hänen visionsa on se Venäjän imperiumi. Ja Venäjä ei voi olla imperiumi ilman Ukrainaa. Se koskaan on ollut imperiumi ilman Ukrainaa, joten Ukraina pitää saada takaisin. Ja Ukraina on henkilökohtaisesti nöyryyttänyt häntä useita kertoja sillä, että ne 2014 heitti ulos presidentin, jonka Putin oli sinne valinnut ja jonka tuella se sinne oli saatu, jonka piti tuoda Ukraina takaisin Euraasian liittoon ja unohtaa kaikki länsihömpötykset. Se on nöyryyttänyt häntä sillä, että ne on jatkanut 8 vuotta vastarintaa, vaikka hän otti Krimin ja aloitti sodan Donbassissa, niin ei anna periksi. Ja edes Zelensky, joka koomikko valitaan presidentiksi ylivoimaisella äänenvyöryllä, 70% äänenvyöryllä, niin sekään ei enää periksi. Niin se on niin kuin yli 20 vuotta vallassa olleelle diktaattorille, niin kyllähän se on niin kuin nöyryttävä juttu ja se menee niin kuin ihon alle, että hän haluaa, että Ukraina-asia hoidetaan. Kyllä, ja hän on ilmeisesti sairas, että on puhuttu ihan siis todella vakavasta syövästä esimerkiksi. Niin mitä me oikeasti tiedetään hänen terveystilanteestaan? No, sanoppa se, no ne vuodot, mitä tuonne länsilähteet väittää, että länsimaiset tiedustelulähteet Jenkeissä väittää, että siellä on niin vuodettu, että hänellä olisi joku selkeä sairaus, mutta ei sekään vielä varmaa ole. Ja paljon huhuja liikkeellä. Täytyy nyt muistaa, että venäläisen miehen elinajan odote on 66,4 vuotta ja hän täyttää 70 vuotta tänä vuonna. Toki saa parasta lääkintähuoltoa varmaan, hoitoa, mitä Venäjällä voi saada, mutta kyllä se varmaan rupeaa niin takalaita pikkuliaan häämöttämään hänelläkin. Hyvä. Pekka Toveri, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos.